Ootsä katsonut ostos-TV:tä neloselta? Kannattaa. Sulle voisi olla hyödyksi sellainen helppo tietokonepaketti. Ei. Kyllähän tuli pojalta faktaa. Päivää. Sieltähän te tulettekin. Mä ehdin jo tilata Olipetin laitteet. Olen mä sen verran valistunut, että tiedän itsekin tarvitsevani niitä. Se on kiva, kun tuotte kotiin ja opastatte. Ja Sonera laajakaista liittymä on mukana. En mä mitään sen monimutkaisempaa tarvitse. Kyllä mun taidot tohon riittää, niinhän te lupasitte. Toi poika kyllä vähän aliarvioi mun kykyjäni. Mä taidan lähettää sille sähköpostia. Ei mun tarvitse kuin kirjoittaa juttuja, surffailla netissä tai hakea tietoa. Ja sitten mä tarvitsen sähköposti, jolla lähettää ja ottaa vastaan juttuja. Ja sitä paitsi jos mä haluan, niin tähän saa pankkiohjelman, viruksen torjunnan ja vaikka mitä. Aloitukseksi mulle riittää tää peruspaketti. Tosi yksinkertaista. Siis tekniikasta en välitä, mutta suomenkieliset tosiasiat meni perille. Hei hei, näkemiin. Hei, kiitti kiitti. Grazie, ciao. Hei, ne Olivetti Centerin miehet sanoivat, että ei tarvitse murehtia. Sanoivat, että vääntöä riittää. Niin, no sitä mä heti osaan yhdistää koneeseen, mutta pitää tässä vääntöä riittää itse kussakin vai mitä? Niin, mulle riittää suomenkieliset tosiasiat. Ja kyllä mä haluan saada rahallinen vastineen. Joo, mä vaadin kyllä palvelua. Siis mä maksan käyttöluotolla kuukausi kerralla ja aina sama summa. Hei, sullakin on niitä papereita hujahaja. Ota säkin yhteyttä. Kuule, jos minä tän jo hallitsen, niin kyllä koneen käyttö sultakin onnistuu. Palataan. Ciao, ciao. Tosi tyylikäs kokonaisuus. Olen mä sen verran esteetikko, että katson mitä kotiin hankin. Sitä paitsi ilman nettiyhteyksiä ja muita välineitä ei vaan enää tule toimeen. Yksi hinta, yksi toimittaja. Miksi tuhlata aikaa turhaan juoksemiseen, kun jutun voi hoitaa fiksustikin? Pitkällä tähtäimellä kannattaa hankkia tällainen paketti, joka laajenee ja johon saa lisää ohjelmia vaikka mitä. Reilu ja rehti sopimus. Ei muuten jätä pulaa. Mä sain tarjouksen, siis ostos-TV:ltä, josta mun oli vaikea kieltäytyä. Sitä paitsi mä luotan näihin Olivetin herroihin.